Jaha, sitten ollaan taas Janin kanssa jumpalla ja meillä olisi tänään vähän ojenta ja hauis hommaa. Eli tehdään tässä semmoista. Mitä me tehdään? Tehdään ensin tässä narulla sillä, että spennaa sen, niin kääntää kämmenen ihan täysin ulospäin. No, ja sitten sen jälkeen heti perään suoralla tankolla pystyksellä, eli ihan kunnon niin kuin supistelulla vaan. Kaksi putkea näitä. Yes. Yksi on tehty tähän jo alle ja tästä lähtee toinen sarja. 15 haetaan. Katsotaan mitä se tulee. Noblaa. Yes. Yli liikkuu. Ojentaja betonia. Jepa. Loppuasti. Vielä. Ja sitten. Suoraan tankoon. Just näin, 15 haetaan. Vaa. Jep. Just näin. Jää sieltä. Hyvä. Noin. Tää on aika napakka pumpi. Oikein täällissä, metsi voi. Anna vaan. Yes. Tota kiitos vasta aina. Jokaisella toistuu pieni pito siellä alhaalla. Noin. Anna vaan. Pito jokaisella. Pidä alhaalla. Just. Siellä vaan. Yes. Siinä niin. Hyvä. Okei, sitten on toinen ojentaja. Kahden liikkeen kombolla näin tässäkin. Tässä oli aika jännä twisti. Tässä seuraavassa. Käännetään ranneksi. Eli vastaotteella ja lähdet sitten tekemään, niin ranne kääntyy tuolla alhaalla tuolla kivasti. Aivan hienoinen hyvin tulee paine niin kuin tänne. Onko nyt ojentajan pitkä pää? Tehtiin tuohon pohjalle jo yksi kierros tätä. Kolme tehdään yhdessä näitäkin. Voin sanoa tässä vaiheessa, että ojentaa, että on ihan hevopitulla. Jes, sanon vaan. Liha siellä on. Vaan. Just noin. Okei, hyvä. No sitten. Pukko köyteen kiinni.
Ja sieltä pumpataan mitä lähtee. 2, 4, 5, 6, 7, 8 on tulevaa. 13, 14, 15 loppuun asti. Kaikki pois. Hyvä. Semmonen. Kokeilas. Rannet pistää noin. Semmosia eri kuin vanan äitille tarkoitettu. Menee tonne ihan pitkälle päälle. Paino on ihan huikee tässä vaiheessa kuppaa. Erittäin hyvin kyllä sanoo tuolla niin kuin pikku käännöksellä sielläkin pamahtaa tuonne ihan loppuun. Pasi. 9, 10. Tää se 20-25 ainakin. Mennä vaan. Niin paljon kuin tulee. Anna mennä vaan. Joo joo, vielä. 5 vielä. 1. 2. 3. 4. 5. Hyvä. Ja tutukset tulee sen tapaan, niin kuvataan taas kolmesta rundista se toinen. Eli Jani näyttää meille mallia. Onko tääkin jotain Tommi Heinosen Tommi papittui juttuja? Mä en ole kyllä ihan varmaan sitä Tommilta, mutta... No, mutta tää on hyvä joka tapauksessa. Tää on hyvä joka tapauksessa. No, anna mennä. Eli käydä tuohon penkille pötkälleen ja tähän kohan voi olla kulmikas tai suora tai mikä vaan. Mutta tuonne kunnon huippusupistus tuonne tuossa penkillä maate. Ai ai. Tein tosiaan kans tuohon, tehtiin kumpikin yksi kierros alle. Ja mun hauis on nyt niin pumpista, että mun on vaikea pitää tätä puhelinta kädessä. Aina vaan. Huippusupistus. Hyvä. Muhkua on tumpussa ainakin, se löytyy sanoa. Luulisit olla syömisellä onkin. Anna mennä vaan. Loppuasti. Vielä. Yes. Ja siitä helppo chippaa. Sitten mennään tänne. Ihan perus suoraan tangolla ja nyt saa pumpata. Yes. Jumala, vähän näkyy siellä suoni. Nyt ei tarvitse suonet olla pinnassa tänään, mutta... Sinne vaan. Just noin. Vähän semmoista rumaa jo. Hyvä. Hyvä. Oho. Viimeinen oli vähän semmoinen, että munan sisään liike. Kyllä. Näytäis nyt ne tuplat siihen. Buuja. Noniin. Noniin. Tää onkin mun kolmas sarja, koska herra kuvaa jätti mun tokan sarjan kuvaamatta, kun mä annoin kaikki. Mä muistin, että mä annoin siinä kaikkeni. Niin... Nyt pitää antaa enemmän. Mä just sanoin Rennellä, että enemmän se on nyt pumpissa, niin näyttää paremmalta. Yes. Hyvin tulee huippu esiin. Just.
Just noin. Paina vaan supistukseen. Hyvä. Sinä niin. Vielä. Jep. Se oli parempi kuin äsken. Siinä oli kaikki. Siinä kaikki. Siinä oli. Nyt vielä. Nyt ihaillaan sitä suonta, mitä mä ihailin äsken. Siellä se on. Ronskisti vaan just noin. Kun se hauvis tekee sen duunin, vaikka on tällainen vähän ronskisti duuni. Sinne vaan. Päätyy asti. Just noin. Roppa muka. Hyvä. Hyvä. Se oli ihan hyvä. Onko pumpissa? Siellä on. Niin, mutta se tää näyttää kyllä jotain niin Espanjan osastolta, että on pakko olla Antonia meininkiä, eli tätä mielenkiintoinen hauvis liike. Kyynelpäät kylki. Joo. Toinen pysyy aina sen jännityksessä ja toinen tekee. Se ikään kuin purset niin kuin latsit yhteen ja pistät rinnan pystyyn siitä. Ja asia. Yes. Tuntuu erittäin hyvin kyllä, voin sanoa. Ja tästä tehdään niin monta kuin tulee. Ja vaan. Hyvä. Hyvä. Jep. No siitä sitten jatketaan etunojaa ja sieltä pumpataan kaikki pois. Kaikki pois. Just noin. Älä mennä vaan. Älä mennä vaan. Hyvä. Hyvä. Loppuun asti vaan. Siitä tuli ihan hyvä. Hyvä määrä vielä. Nois. Se on muu hukeva. Kyllä. Viva Espanja. Kädessä oli auki ja sitten puristettiin nää kyynärpäät, ettei noista asetelit. Joo, kyynärpäät niin lähelle kylkiä kuin sä saat vaan. Silleen, että latsit supistuu. Just. Ja sitten yksi kerralla. Just noin. Mitä tekee hauvis? Nostat sen niin ylös supistukseen, kun se nousee. Ja sit pidät siinä ja toinen tekee. Hyvä. Sit sinne etunojaan ja lähdet runttaan. Runttaat vaan. Just. Joo joo. Sinne niin. Päätyy asti. Vittu. Onpa muuten erittäin. Erittäin hyvä liike. Vähän roikkurannetta. Jes, hauvikset on. Hoitajat on pumpattu ihan shiseksi. Hauvikset ihan shiseksi. Ja nyt vähän forkkui vielä siihen päälle. Mennään. Tommi sanoi, että mulla on linnunranteet. No mutta eikö se ole ihan hyvä, että on vaan linnunranteet? Eikö se ole sanoa, että kehon rakentaa pitää pienet nivelet? Niin, ne on kyllä. Joo, eli tommoseen pieneen niin kuin etunojaan ja vähän tommos niin kuin vastaanoteen hauskääntöön, jolloin saadaan tohon
horkkuu sitten ihan kivasti ösymätä. Kyllä se hauska tekee vähän duunia. Paino saa pitää varmaan kohtuullisen maltillisena tässä jo. Ja asento on tosiaan tommonen. Yes. Niinku tohon menee aika kovaa. Se menee nimittäin aika pumppia. Ja sitten siitä siirrymme suoraan käsipainoihin. Ja sä pumppaat sieltä aina niin kuin 15 per käsi. Tavoiteluku on 30 per hanska. Anna mennä vaan. Siinä olisi niinku, nyt niinku yksi kolmasosa tehty. Anna mennä vaan. Mä aloitin eka 5 minuuttia, joten se ei ihan lähde. Just noin. Kiitos sarjassa. Hyvä. Jep. Siitä vielä. Hauska saa vielä kivasti pikku loppujumppaa ja horkku samoin. No niin, loppuun asti. Hyvä. Hyvä. Siinä on. Forkut saa vähän hosiannaa. Kyllä se menee sinnekin. Sinne. Plus sitten vähän brakkialis ja vähän hauiski. Mutta. Hyvä, metsäpokka. Eli just noin. Eli ei sillä, että se hauis supistuu ihan täysin, vaan pikkasen jättää sen vajaaksi, supistaa sitä forkkuu vaan. Noin. Hyvä. Joo. Ja se näkee, kun renneekin toi forkku sieltä jännittyy. Mulla on se siellä vitun naurettava forkku. Se taitaa mä olla. Mä oon naurettava äijä vittu muutenkin, mutta kyllä se on joku sen erityisen naurettava. Ja 5 kerrallaan. 5 kerrallaan, joo, sinne eteen se käsi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121, 122, 123, 124, 125, 126, 127, 128, 129, 130, 131, 132, 133, 134, 135, 136, 137, 138,
4 5 2 3 4 5 No niin, viimeiset 2 1 2 3 4 5 1 2 3 4 ja 5. Hyvä. Tuntuu ihmeellisesti niinku täällä näin niinku ikään kuin jotain löysää nahkaa muljahtelis, jos on tuolla jos on mukaan niinku laihtunut, niin sen verran, että mun ruppee niinku tyhjää läskipoimun päälle. Oli vittu tuolla jumppa. Erittäin hyvä käsipumppi. Tässä tulee R-logiset on ollut näköjään tämmöset käsitreeni teemaan, kun tosiaan tehtiin Aksun kanssa tossa, oliko se viime viikkoisten maanantaina hanskoja ja nyt vähän Janin kanssa hanskoja, mutta ehkä vähän niinku väittäisit vähän erilaiset treenit oli kuitenkin, että kyllä mä katsoin sen Aksun pätkän, niin oli tää aika erilainen siihen. Joo, joo, että
on hyvä tehdä niin kuin erilaista, niin kuin on ainakin puhuttu, että on kun erilaisten tyyppien kanssa treenaa, jotka on taas treenannut erilaisten tyyppien kanssa näin päin pois, niin aina niitä vaikuttaa, että sitten niin sekoittuu ja risteytyy. Ja mä kun on tämmönen ikuinen opiskelija ja ikuisesti utelias, niin on aina hyviä juttuja poimia kyytiin. Ja aina kannattaa niitä ideoita kerätä ja kokeilla, että mikä toimii itsellä ja mikä ei. Okay.